Tervetuloa Laihaan kokkiin, ei ole luottamista ruokaohjelmani pariin. Tänään mä valmistan teille herkullisia ripsejä. Ripsejä te saatte kaupasta esikypsennettynä tai raakana. Yleensä ne raakaripsit on myhkeitä, muhkeita ja sitten ne on halvempia. Ja jos te nyt päädytte niin ei esikypsennettyihin ripseihin, koska ripseissä se juttu on se kastike. Liha on yleensä ihan ok. Any case. No, anyway. Mut jos te nyt päätätte ostaa niitä ei esikypsennettyjä, eli raakaripsejä, niin kypsentäkää ne uunissa vaikka kinkkupaisto-ohjeen mukaan, eli yön yli. Niistä tulee tosiaan ja se luu irtoaa sieltä. Jonka jälkeen se kastike on se juttu. Ripsit löytyy. Mitä me tarvitaan? Kastike. Ja tänään mä annan teille erinomaisen ripskastikkeen resepti, koska laihan kokkien luottamista ja teillä loppuu se laihduttaminen. Noni, anyway. Mitä sitten hyvään kastikkeeseen tulee? Ottakaa mulle nämä kortsut käteen. Mä ostin nyt tällaisia, niin pakko käyttää pois. Mä oon kattonut kaikilla sellaisia mustia, mutta... Sitten kameramies, niin ihan reipas pyllistys, niin vähän chiikaillaan sinne kylkien väliin. Ottakaa joku kippo. Mitä siihen tulee? Ketsuppia. Pankaa. Noin desi. Näin. Noin. Kato. Oho. Ai vitsi. Ja muistakaa, kun joku joskus sanoo, että Felixin ketsuppi on parempaa kuin Heinzin, niin lähettäkää tänne mun ovelle, niin mä sit sanon sille true facta. Sen jälkeen Coca-Colaa voi laittaa noin desi. Se on hyvä huuhtoa toi desikuppi sitten tolla. Noin. Coca-Cola. Noni, nyt siellä on ketsuppi, Coca-Cola ja sit me laitetaan hunajaa. Sitten voi laittaa tollasen ruokalusikallisen reitusti. Pitää olla makee. Tällaisen makee. Tuosta Coca-Colasta tulee pieni makeus, mutta hunajasta tulee ne loput siihen itse. Ehkä ripaus soijaa, teelusikallinen, laitetaan suolaa. Noin, sitten musta pippuria. Näin. Ja sitten tärkeä, Texas pete. Se tuo sen pienen tulisuuden sinne. Eikä noin ruokalusikallinen Texas Peteä. Sitten sekoitetaan. Ja muistakaa, kokki aina maistaa tuotoksia. No niin, sitten ollaan saatu tää kastike läjää niin sanotusti, niin mulla on tämmönen sutipullo. Ja täällä on hyvä levitellä, jos ei ole, niin jollain harjaatte sitten, mutta tästä, oho, menen pöydälle. Vaimo ei tykkää. Ai niin, mulla ei ole vaimoa. Tosta, noin. Pannaan pullo. Pirsi. Vittu. Onneksi on niin
hyvä kastike, että voi nuolla tuolla. Vittu. Näin. Sitten tosiaan nää on nyt esikypsennettyjä ripsejä. Ja sit vaan puristatte ja levitätte tähän pikkusen pinnan. Tää on ihan sen takia. Tätä kastiketta me laitetaan myös grillauksen jälkeen. Mutta tää on sitä varten, että se vähän kärähtää tohon ripsin pintaan ja tuo semmosen kivan suolan ja makeuden tohon itse ripsiin. Ja suosittelen ostaa tällaisen sutipullon. Mä ostin tän Ostakaa mä tän internetistä. Pullan käyks. Fuck. No. Onneksi on nää kortsut tässä. Kädessäni ei haittaa yhtään. Ja sitten ei muuta kuin grilli. Naks. Sitten kun on kypsennetty uunissa tai esikypsennyt ripsit, niin silloin ne vaan käräytetään se kastike grillissä tuohon lihan pintaan ja lämmitetään se liha. Much delicioso! No! So! Laihan kokee luottamista, mä hoidan. Ja nyt ollaan saatu ripsit grillistä ja otetaan ne toho. Ja nyt mulla on tämmönen pullasuti. Ja sit valellaan vaan tästä. Valellaan nää tällä meidän kastikkeella. Ja jos tosiaan tykkäätte tulisemmasta, niin sit laitatte vähän enemmän sitä peteä siihen kastikkeen joukkoon, niin siitä tulee oikein hyvä. Noniin. Maistetaan sit siitä pikku palaneja. Ai saatana! On hyvä! On hyvä! Ja jotta tää maku värittyis teille sinne kameran toiselle puolelle, kutsutaan mun hyvä ystäväni, rehellinen perheisä maistamaan ja kertomaan rehellinen mielipide teille. Kiitos. Moro! Moi. Pitkästä aikaa. Ripsejä olisi tarjolla. Tänään teen ripsejä, mutta ennen sitä, miten meni golfi? Siinähän se helppo laji. Se on laji helppoa viettää. Niin. Tosiaan tänään on laitettu ripsejä, grillissä vähän käräyti tämmösen pintaa, tein kastikkeen. Ja kiitinkö ennen grilliä? Käytin uunissa. Okei. Ja uunissa niin ei rasvat häviä. Mä testasin, vaan niinhän se pitää tehdä. Kyllä. Niin annapa nyt katsojille rehellinen mielipide meikä ripseistä. Tuleeko teillä perheessä syötyä ripsejä hirveästi? Kyllä mä itse asiassa tuossa kesällä mökillä tein ja vähän on niinku meidän perheen semmonen ripsikeitä. Onko se kastiketta lisää siihen? Onko hyvä? Mä vedän ekan tämmösen. Okei. Okay. Annan sit ihan suoraan palautteen. Hyvä soossi. No niin, soossi on tärkeä. Sä muistat mitä mä oon puhunut, mä en liian tulisesta kuitenkaan tykkää. Niin. Kyllä. Tiedätkö miksi? No. Mä hikoilen kuin sikas. Meikähän tykkää. Mä tykkään niin tulisesta ruoasta yleensä. Laita päälle tuota soossia, se oli aika hyvä. Laitetaan vähän. Vähän lisää. No niin. Mä yleensä Joonas, kun mä syön ruokaa, niin mä haluaisin, että mulla olisi joku ruokajuoma tai se viimeksi mainita. Okei. Mitäs laitetaan? No itse asiassa kaikki käy. Mennäänkö vissyllä? Onko sulla rehellisellä perheisellä huomenna töitä? Laitetaanko vissyä vai lähdetäänkö ihan kosken korvalla vai? No oli aika tämmönen miedo. Eikö vissylinjalla olla? Vissyä joo. Tää on Joonas ihan hyvin. Ihan hyvin? Ihan hyvä! Tää oli oikein hyvä. Ihan hyvä. Eli nyt pitäisi sitten antaa ripselle ja varsinkin tälle meidän mun ripskastikkeelle niin rehellinen mielipide. Rehelliseltä mieleltä. Eli kouluarvosanaa haetaan. Kyllä mä kouluarvosanana niin... Mä otan vielä kolmannen.
Ole se hyvä. Voi olla, että tää on vähän täältä keskemmällä. Ole hyvä. Yksi, niin vielä vähän paremmin. Kyllä mä nyt Joonas joudun antaa 7. 7! Haista paska! Mut kuuntele loppuun. Haista paska! Ei. Tää on rehellinen. No joo joo joo. Voit joo, kehittyä. Joo, niin, joo, niin kuuntele. Kyllä. Kastike 9.5. Oni. Joo. Kastike 9.5. Joo. Mä toivon silloin, kun mä syön ripsejä, tiedätkö, että kun mä revin tän näin, niin se liha joo, irtoo joo, siinä. Joo, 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 joo. Nyt se ei ihan lähe. Joo, joo. Mut hampaa joo. Se lähtee. No niin. Mut jos sä katot niinku, jos sä olisit ollut kesällä Hangossa, kun mä tein ripsiä. No mä tuun maista, joo. Joo. Niin ei jäänyt tähän, mut on hyvä. On hyvä. En jättä niinku laskuun. Kiitos rehellinen perheissä tästä. Mut voin mä mukaan kiitos. Kiitos tästä. Kiitos. Ja katsotaan, mitä keksitään ensi kerralla.